Me täällä kuljetaan Pohjois-Karjalassa ja haulikkohan se olisi täälläkin tietenkin hyvä olla ja Jokirästään se saisi ja jokierä.fi eräverkkokaupasta, joka on ehdottomasti Suomen seksikkä eräverkkokauppa. Se, että miten sen kertoisi, niin sitä en vielä tiedä, koska ei se riitä, että minä sanon sen itse. Lasten suustahan se totuus tulee, mutta kun eihän mulla ole itsellä lapsia, niin eihän me nyt voi kenenkään toisen lasta ottaa kertomaan jokierä.fi eräverkkokaupan seksikkyydestä. Mutta onhan mulla tietenkin se pohjanpystykorvan pentu, että riittäisiköhän se? Mutta miten sen nyt oikein saisi sanomaan tommosen asian? Dexter, mitä mieltä sinä olet jokierä.fi eräverkkokaupasta?